Tervetuloa pelikellariin. Tänään testaillaan uutta Zeldaa, The Breath of the Wild. Open your eyes. Wake up, Link. Jännästi tässä ei ollut optio ikään kuin valita eri pelejä. Normaalisti on vain ne kolme pelitiliä, mitä valita. Tää vaan lähti tämmöisestä. Ei ollut mitään alkuvalikkoa tai menua. Se vaan lähti. Okei. Okay. Varmaan pitäisi mennä. Okei, tuosta. No, controlsit saa plussasta. Katsotaanpas. Täältä saa seivata ja loadia. No, perskulle, seivataanpas. Yes. Progress saves. No, nyt ei haluta uudestaan. Totas. Ai niin, täällä on sitten tuota. Ai niin, ja täällä on aina yksi autosave myöskin. Okei. Tuolta saa fokusta. Tuosta saa kameraa ja tuosta saa liikuttua ja hyppy, action, away. Okei. Y:tä ei jostain sitä käytä alla. Juoksentelee. Saa kameraa. Mutta kun tälleen juoksentelee, niin se ei käännä sitä kameraa itse ollenkaan. Eli mun pitää itse hallita sitä kameraa koko ajan. Se tietysti ratkaisee monen monta ongelmaa kameran kanssa, että ei käy silleen, että kun on jossain seinän vieressä ja sitten kamera menee tyyliin silleen seinän sisään, että ei näe mitään. Katsotaanpas, mistä oli hyppy? Tuosta. Hyp. Mitä? Kun Y:stä ei tehnyt mitään, niin sillä pystyy tälle vilkuttelemaan. Moi moi! Tai varmaan kun sillä on selässä jotain, joku ase tai näin, niin se vetää sen aseen siitä. Tämä on mielenkiintoinen, että ei ollenkaan musiikkia täällä alkuhommassa. Thank you.
That is a Sheikah slate. Take it. It will help guide you after your long slumber. Värähti tää kenttä. Okei. Missästä saadaan inventori? Okei. Muistia, mitä saadaan palauteltua. Tuossa ylhäällä on niinku tommosia ikoneita. Niin tässä nämä memories on niinku tämmösiä filmipätkiä, mut sitten on tommosia keskustelujuttuja ja muita, mutta niitä ei pääse vielä klikkailemaan. Okei, täällä on Sheikah slate, mut noita muita ei taas pääse valittamaan tuolta vielä. Okei. Ja tässä on sitten tää save menu. Okei. Vähän vähältä. Hei, nyt muuten ilmaantui tuonne alakulmaan, että tuolla on tommonen kartta. Eli näkyy aina, että mitä minä katson. Eli tuo nuoli on, että mihinkä suuntaan minun niin kasvot on. Ja tavallaan tuo valokehä on aina, että mihinkä tämä kamera osoittaa. Alright. Ja sitten tuossa on tommonen ääni signaalijuttu. Eli kun kävelee, niin tulee ääntä. Jos minä juoksen, tulee enemmän ääntä. Seison paikallaan vähemmän ja minä katsotaan, minä saisin hiippailtua ihan hiljaa. Tää tuntuu olevan hitain kävelytahti. Ja mikähän tuo ylempi juttu on tuossa vielä? No, mutta täältähän löytyy tavarta. Okei. Pikaa. Täältä löytyy joku tynnyri. Heitetään se tuonne. No ei ollut siellä tynnyrissä mitään. Ai niin, voi työnnellä tavaroita, niin... Joo. Avataanpas tuo arkku, että mitäs kamaa sieltä löytyy. Old shirt, a thin shirt made long ago. It's coming apart at the seams, but it's better than nothing. The sleeves are a bit on the short side. Selvä. Pisti paijan tuohon, tiedätkö, kalsareitten taskuun. Well-worn trousers. These old trousers are threadbare in spots, but they're surprisingly comfortable. The legs are a bit too short, though. Okei, okay. Pitäisikö pistää vähän vaatetta päälle? Tuosta housut, ne ei tarvi kalsari silleen olla, ja tuosta paita päälle. Niin. Okei, okay. Eli nyt pääs tavallaan, eli täällä on key items. Ja armor. Eli niitä ei pysty valittamaan vielä, missä ei oo mitään. Mut armorissa on nämä vaatteet. Ja key items on nuo. Tuolla näyttäisi olevan ylhäällä ois miekan kuva ja jouskan kuva ja kilven kuva. Ja sitten on joku tommonen omenan näköinen. Ja sitten on joku tommonen kattila.
Okei. Nyt olisi semmosia päällä ja tuota... Ai niin, A:n drop, niin joo, sain laskettua ihan tolleen. Kävelen ja drop, niin sitten se hajoo ikään kuin noin. Okei. Voinko minä kiivetä tuohon päälle jotenkin? Näitä saa vaan työnneltyä, mutta... Okei. Mitähän nämä seinissä olevat mystiset jutut on? Okei. Tää onkin lukossa. Siinä on muuten tuommoinen Zelda-peleistä tuttu tuo silmähomma. Luulen, että tää on niinku joku kontrollipaneeli, millä saadaan tuo ovi auki. Hold the Sheikah slate up to the pedestal. That will show you the way. Kukahan tätä tässä niinku on neuvomassa? Kun tämmönen joku mystinen ääni puhuu, mutta... Mut. Ei ole vielä tietoa, että kuka se niinku on. Authenticating. Vai, siitä lähti joku salpa pois ja... Ja nousi. Link, you are the light. Our light. That must shine upon Hyrule once again. Now go. Okay. Is it a trap? Ah, nyt pystyy juoksemaankin. Okay. Et kun normaalisti menee näin, niin se näyttää vähän niinku juoksevan. Mut sitten B:stä saa tämmösen niinku... If your stamina wheel runs out, you'll be too tired to do certain actions until it fills up again. Mitenkäs jos minä juoksen tämän tyhjii, niin mä pystyn vielä liikkumaan, mutta en pysty juoksemaan ennen kuin se on taas ihan täynnä. Okei. Okay. Ja nyt X:stä. Eli tavallaan niinku hyppää. Kun painaa ylöspäin tuolta niin. Niin noin kiipeillään kivasti. Alright. Tuossahan oli siis hyvin tolleen trialinomaisesti opeteltiin kontrolleja. Siellä on joku ukkoja, jolla tuli siellä. Eli vähän niinku näyttää, että hei, tonne voit mennä. Mitäs muuta täällä? Joo, eli tuolla oli tuo luola, mistä tulin. Pääseekö sinne takaisin? Maailma on liian pelottava, en uskalla mennä. Joo, Shrine of Resurrection. No, ehkä ei mennä sinne. Semmoista kallio hommaa. Miten jos minä nyt vaan hyppään tuosta alas, niin kuolenko minä?
No ehkä en halua kokeilla vielä. Otetaan tuo. Tree branch. Wooden branches such as this are pretty common, but it's surprisingly well balanced. It doesn't do much damage, but can serve as weapon in a pinch. Ah, joo. Ja nyt kun mulla on weapon, niin pystyy oksalla hakkaamaan. Jaha. Aa, eli tuosta pääsee vaihtamaan. Remove tree branch, tree branch. Ai, mulla on kaksi tree branch. Vaihdetaan tuohon tree branch. Nyt tiedätte, mikä hyöty nyt on. Okei. Nyt on sieniä. Nyt on kolme tommosta sientä. Sitten on vaatteet. Ja aseena on nää oksankarahka. Mikä ero on tälle ja tälle? En tiedä. Joo, ja tällä. Se on hedelmät, mitä tänne sain nuo sienet. Ja key items, eli tää on varmaan tää key items, niin tähän tulee perinteiset Zelda-itemit, mitä niinku on, mitä löytyy dungeoneista ja muista. Niin, löytyy sieltä sitten. Jeps. Pitäisikö sitä nyt lähteä sen jonkun ukon luo katsomaan? Otetaan nyt tuokin messi. Tää tuntuu olevan semmosen, tiedätkö, keräilijän lempipelejä, kun kaikki pystyy vetämään mukaan. Otetaanpas täältä vielä vähän sieniä taas. Jaha, ei nyt ollut kyllä tarkoitus kiivetä tänne, mutta Link. Mitä asia? Head for the point marked on the map in your Sheikah slate. Jaha. Jaa. Okei. Ai, tuolla näkyy lämpötilaakin, että 15 astetta lämmintää. Kivasti celsiusasteen. Eli on nyt tuossa. Shrine of Resurrection, okei. Okay. Pysytäänpäs tähän joku stamp. Pistetäänpäs tähän tota. Pistetään vaikka tuommoinen. Okei. Okay. Sinne pitäis mennä, mutta kiivetäs vielä vähän. Kun monet on sanonut, että tää on niin kuin kaikista epälineaarisin Zelda-peli. Tässä on tavallaan tarina, että jos nyt menis tuonne tuo ukon luo ja näin, niin siellä olis jotain tehtävää ja tavallaan semmonen narratiivi alkaisi siinä. Mutta sä voit tässä vaan lähteä menemään. Do anything. Tavallaan kiinnostaisi kyllä heti lähteä kiipeämään tänne, mutta
Mut. Nyt mä tavallaan katon tuonne, minne kartalle merkkasin. Noin. Mutta ei se ainakaan täällä maailmassa nyt näytä, että vaan johtuu siitä, että mä oon liian kaukana siitä, ettei se näytä. Tää liian jyrkkä kohta laskeutumiselle, pitäisikö minun kiertää tuolta jostain siitä. Jop. Hei, tuolla ei jotain jäbiä. Tossa ei jotain linkiä. Here, birdie, birdie, birdie. Tuolla menee joku villisika. Eikö se villisika nuitteen? Joo, se rimisteli nuitte. Nuitten tuon jutun lävitse. Ai, minulla nyt ei olekaan enää branchia. No eihän tuo nyt mene yhtään niin kuin se piti. No niin, ja sehän meni ihan väärään suuntaan. Op. Nyt kävi vähän huonosti. Mä en nähnyt yhtään mihinkä meni. Joo, näin. Näin päätti tuota meidän uljan sankarin elämää. Tuota, alkaisiko ensimmäinen jakso olla tässä ja tuota, vähän opeteltiin nyt niitä kontrolleja ja tuota, katsellaan seuraavassa jaksossa, jos nyt päästä sen ukon luo sinne ja mitenkä tää tarina nyt lähtee sitten unfoldaamaan. Näin nyt ensituntumalta vaikuttaa ihan kivalta sieltä peliltä, mutta ei tätä nyt ole paljon tullut vielä pelattua aikaa, että eikä se tästä lähe. Eli nähdään sitten seuraavan pelikellarin parissa. Ei muuta siihen asti kuin morjens!